Moi. Tervetuloa Vauhtilaan. Tulkaa sisälle. Mulle tärkein tässä projektissa oli tietenkin, kun etänä rakensi, niin että on luotettava kumppani ja sitten tässä rakennuksessa itsessään, niin kyllä se niin kuin, tää on kuitenkin järvenrantatontti, että ne näkymät olisi hyvät ja olisi semmoinen avara tämä oleskelutila, keittiö ja just tämä keittiö, saareke, isot ikkunat, niin ne tuo sitä valoisuutta. Tässä niin kuin tuntuu oikeastaan, että on koko ajan ulkona, vaikka on tässä sisällä, koska nämä on niin isot ja tässä on niin paljon valoa. Kaikkein paras tästä lopputuloksessa on tietenkin mun mielestä tämä viinikaappi. Ne ei nyt sentään, on sekin se hieno, mutta kyllä se on se tämä näkymä tässä ja tämä avaruus, mikä tässä on. Eli se oli marraskuun aikaa, mä soitin Saku Sipolalle, design-talon toimitusjohtajalle. Ja silloin ilmoitin Sakulle, että mulla olisi tontti Nastolassa ja siihen tarvitsisi loma-asuntoa. Ja sitten ei mennyt kauaa, kun myös marraskuun aikana, niin sitten sovittiin, että elokuussa saunataan. Mulla on silloin kisatauko ja silloin se Suomen kesä on aika nätti. Ja siitä lähtiin sitten eteenpäin. Ja nyt ollaan elokuun alkupuoliskolla ja tänään pääsee ekan kerran saunaan, niin kaikki kävi toteen. Että on ollut kyllä niin kuin huikein hyvä projekti, että ei ole ollut mitään yllätyksiä. Ja kaikki on valmistunut täysin aikataulussa. Ja kuitenkin tämä on tavallaan semmoista etärakentamista ollut mulle, että ei ole kauheasti tehty noin paikalla. Niin se oli tärkeää, että oli näin luotettava kumppani ja kaikki hoitui ihan viimeisen päälle. Sen takia oikeastaan mä en halunnut edes tuonne päärakennukseen saunaa, että siinä on aina vähän tekemistä, että lämmittää sen saunan ja siinä on oma prosessi. Mulla merkitsee tosi paljon tää luonto ja tää rauhallisuus täällä ja kuitenkin Nastola on kotikunta, niin täällä on pikkupoikana tehnyt kaikenlaista, niin on se niinku siellä kotipaikassa, niin on se ihan eri fiilis, missä tahansa muualla maailma. Että, ja just se, kun tuolta kisoista pääsee rauhoittumaan, niin mikä sen parempi paikka kuin tällainen suomalaiset järvimaisemat. Ja se vaan, että on täällä hiljaisuudessa ja niin kuin kattelee vaan järvelle, että välillä saattaa istua niin kuin pitkiä aikoja tuossa terassilla tai tässä ja katsella vaan tonne, että siinä mieli lepää. Täällä tulee kyllä vähemmän mietittyä formulakisia. Totta kai se nyt aina joskus käy mielessä, mutta kyllä tämä on tosi hyvä paikka silleen, että saa niin kuin ajatukset muualle. No nyt kun mökki on valmis, niin tuntuu ihan uskomattomalta kyllä. Että on pitkään haaveillut tämmöisestä paikasta ja nyt kun on valmista, niin ja tästä pääsee nyt nauttimaan, niin ehkä sitä enemmän pikkuhiljaa tajuu, että on oikeasti tottunut.